Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. KPV EIF päättyy juuri 2-0 huikeiden vaiheiden jälkeen. Otetaan ensimmäisenä EIFin valmentaja haastattelun. Welcome, Gabri Garcia Xarart. Welcome to the press. Okay, what's you played a great game, but a heartbreak 5 minutes in the end. What can you say? Yes, I think so. I think we control all the phases that we could against a good team on the transitions, on the negative transitions with Malmström to run to the spaces with the wingers, with Marin and this, but I think we control really well. I'm really proud, or the staff is really proud of our team to arrive here leading about in our situation, that we are a really small club and come here and lead the game with the ball. For me, really proud. At sometimes the scores in football, at least what I smell is today was a little bit hard with us and maybe unloyal, but just we have to focus on the next game and that's it. Yeah, thank you very much and good luck for the games in the future. Otetaan seuraavaksi kotijoukkueen valmentaja Jarmo Korhonen. Aikamoinen thrilleri tänään, josta tosiaan sitten se 3 pistettä tuli. Siinä kuultiin vähän vastustajan valmentajan mietintä. Mitä itse olet? Oletko tyytyväinen KPV:n peli-ilmeessä? No voitto tämmöisessä pelissä on tietenkin se, mitä haetaan ja mikä on tärkeä. Mutta heti niin kuin ensimmäiseksi haluan sanoa, että sarja on vielä kesken. 5 kovaa peliä edessä, 5 peliä jäljellä. Totta kai tämä oli niin kuin tärkeä voitto meille. 3 pistettä loistava, mutta 5 peliä jäljellä. Toinen asia, minkä haluan sanoa, niin aivan loistava ensimmäistä kertaa tällä kaudella kotiyleisö kannustaa meitä viimeiset minuutit, niin sitä lisää. Kiitoksia oikein paljon. Otetaan sieltä illan suurimpia sankareita. Reza Jaab, welcome. Yes, no problem. Welcome. Thank you. When you come, you're like a super sub. You just can't stop scoring when you come to the field. Great goal today. Yes. How are you feeling? I'm very happy. It's 3 points. Only 3 points. I'm 10 minutes or in the game, no problem. Only goal. I think besides the goal, you scored a lot of new friends from Kokkola tonight. Yes. Thank you very much. Kiitoksia kaikille. Päätämme lehdistön tähän ja jatkamme tästä eteenpäin.